Taro. Vähän se on Taukki Gaming ja me pelataan täällä Blitzkesia. Todellakin. Hei, lisää se nyt tähän. Kun mulla ei oo sen... mulla on joku Appleman kitti. Onneksi olkoon. Noni. Onks Jami nyt tässä? Ei oo. Kun mulla poistui tyyliin kaikki yhteystiedot äsken. Miksi vitussa? En mä tiedä, Skype vaan päätti, että mä poistanut kaikki yhteystiedot. Ok. Jami, täällä on kuvaus jo täällä. Moi. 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 Moi YouTube. Täällä on Timanne! Ja meillä on vieraileva tähti, Vepe Finni. Onko se tässä Skype-puhelussa muuta? Jami, täällä on vitusti Timanttia. Äkkiä. Älä! Eipäs kiroilla. Hei, tässä on Ironia. Hei, Hei, Iiro. voitteko te tehdä mullekin fullit, kun mä otin vahingossa Appleman kitin, kun mä... No ei se Niin. haittaa. Se on Ei, just sama. mut hei, Vepe puhu jotain. Mitä? Sano vaikka terve. Terve. No niin, hyvä. Tässä on vähän säätämistä. Oi, mullakin on Ironia. Kuulostaaks nää Vepe just niiltä Jonneilta, mistä me puhuttiin tänään? En mä tiedä. Ei. Puhuttiin tänään vaan niinku jostain Jonneista, jotka kuuluu jollain surkea mikkiä tai 9-vuotiaita Jonne. Onks kuolia jossain tossa? En mä tiedä. Hei, se... Täällä on Miksi te kaksi silloin siinä yhdessä HG:ssa, Niin. miksi te fokusaatte sitten muuta? Ei kun me ei huomattu Iiro. Tai mä en ainakaan huomannut, kun se oli siinä Niin ovessa. sit se siivos vaan teet molemmat, kun teillä on lovit. Mä en huomannut Iiroa, kun se oli siinä niinku, kun me tultiin sieltä kylästä. Sieltä Hiekkakylästä. Iiro, mulle... Niin, kato, kun sä olit siellä kauempana, niin me ei nähty kuin sut. Onks sulla Siksi me fokusettaan sitten. Joku visko dynyä sinne. Jep. Mä tarvin enää yhden Ironia, joka tulee ihan just. No sä saat sitten tehdä, sä saisit hankkia. Tuu tänne mun taakse, tässä on 4 heti. Tänne näin. Tossa on yksi. Miksi et sä Vepe puhu mitään? Ei silloin. Mä keskityn mainailuun. Okei. Ei. Mä en anna tän ottaa näitä. Nyt on aika GG-peli. Meillä on meidän tiimistä 4 tyyppiä Skypessä. Älä. Ei, mulla on 5 Timangea. Ei haittaa. Sori. Jami, haluuks Iron Pick? Joo, voi mä ottaa. Mä lasken näille heti aivan. Mä vaan keräilen ruokaa täällä teille. Mikä kiitti tuolla? Hei, täälläkin on Timange. Mulla on se Appleman, kun mä en muistanut tästä Mineria. Joo, mikä on Vepellä? Mikäs toi? Sillä on Mulla on Mineri. maineri. Hei, anna VP, sä saat Iron Pickin tuu hakee. Ei kun mulla on oma. Ai jaa. Ai. Me saadaan 2 Timupikkiä. Hei, Hyvä. tyyppi. Iiro, tossa on noin 2 timantteja, mitä sieltä löytyy. Mä vaan skännasin Ironia ja tulee timanttia eteen. Haluatko sä Timupikin? Joo, haluun. Kannattaako? Ei ehkä kannata. Ehkä just kannattaa. Niin, te saatte 2, tai no niin. Ei kun itse asiassa ei kannata. Älä. Ai. Meni jo. Ja mitä Meni vaan. No, Timupikki? mä voin sit ottaa. Ei kannata mennä pesulle. Tuuks sä vielä tänään? Prinsessissä. Missä sä oot? Täällä on kuopas alhaalla. Iiro, muistatko viimeksi tämän mapin? Iiro, viimeksi tämän mappi. 3vs6 ja me vietiin pelihan. Älä. Ai niin. Ei, tuliko siinä yhtään tiukkaa tilannetta? Ei tullut. Niin, Siis siinä ei se on tullut- tosi tiukka. Ehkä Niin. jollain yhdellä oli lovit, mutta ei sen tiukempaa. Niin. Siis se oli ihan etspeli. Ultimate Rect. Miten se oli niin ets? No ehkä siksi, että me saatiin niin paljon 3v1 tai 1v1. Hakkasin vaan seinästä eteenpäin nyt koalia ja Ironia. Iirolla on joku Orefinder-häkit siellä. Pystyttekö te heittää mulle 2 koalia ja... Pysty heittää vaikka 10. No voiko sä heittää mulle vähän koalia ja sitten kiveä, että mä saan oman uunin? 12 koalia. Pystyykö sä Vepe heittää? Mä olisin tässä sun takana mennä. Mitä? Pari koalia ja sitten kive. 8 kiveä. Tuossa on kiveä, mut mulla on kuoli tuolla ylhäällä. Ei Iiro on Ei, vähän Jami, voiko sä heittää? Jami, voiko sä heittää Ironi? Ei kun kive. Ei kun siis ore. Ei kun koali. Kuita. Kuita nyt sitten, hei. Että mä saan sulla. Ore, ei kun Ironia, ei kun mitä se oli. Ei kun kive, ei kun ore, ei kun koali. Ai niin joo, meillä on rekordi päällä. Mulla on täällä 7 Ironia. Mitä en mä kyllä löydä mitä aijia sun tässä. Sitten mä sain 21 kiveä. Heitikö sä mulle näin paljon? Joo. Jaa. Paljon sä pyysit? En mä pyytänyt kuin 8. Et sä sanonut. Ai jaa. Veve kuulostaa ihan vähän siltä teidän luokkalaisilta. Joo, mut se ei meillä Joo, niin mä uskon.
Se vaan kuulostaa siltä tyypiltä. Keltä tyypiltä? Sakkeukselta. Ei jaa. En mä tosi jotenkin kuulosta, mä tiedän. Sakkeus on se, joka on siinä on ollut uskollinen ihminen. Tarkoitamme juuri häntä. Eikö anna ruokaa? Uskollinen ihminen, eikö se just ollut epäuskollinen? En mä tiedä mitä se teki. En mä oo hyvä usko. En mäkään muista muuta kuin, että se kiipesi puuhun, en mä sitä sen enempää. Joo. Mistä te oikein puhutte? En mä sakkeuksesta. Ai jaa. Kuka se oli? Oliko se verotyyppi? Just se. Mistä ei tuon verosta te puhutte? Sakkeuksesta. Niin Tyyppi on ihan ollut unissaan jossain uskonnon tunnella. Tyyppi Jaa. luulee, että puhutaan sakkesta. Niin luulenkin. Mitä? Mä skännäsin Ironia ja mä löysin timanttia. Onks sulla ajaa, jos skännää Ironia sinne? No kyllä mä sitäkin skännään. Siis mikä täällä mä skännään Ironia ja löytyy timanttia? Ja me vedän vaikka sillä, että kerran niinku... Elämässäs. Niinku Ironia ja sitten taas timanttia, Ironia ja timanttia. Ark. Just se. Onko täällä normipumpkeneita? Täällä on vain jotain lightspump. Pitää soihtoja, koska katsojat eivät näe mitään. Välttämättä. En mäkään näe mistään just jonkun Mä Jonneen näen itse videosta. täydellisesti, mutta en mä sitten muista, että YouTube pimentää tämän videon. Mikähän meillä on varmaan, meillä on yksi onnistunut Britcast-jakso, mutta kun YouTube tykkää, että me laitetaan yli 15 minuutin videoita. että aina Ja kaikilla sekin oli varmaan 15 minuuttia ja 1 sekunti tyyli. Kuitenkin joku muut saa jotain Skännasit 2 timanttia, tunnin jos videoita, 3 tunnin videoita. Mitä? Sä skännasit timanttia ja löysit Ironia ja se olisi ollut vähän niin... Mangenkin löysi. Niille Ironit oli siinä edessä. Voi on 11 Ironia ja 7 timanttia. 3,2 minuuttia aikaa. Täällä on Tässä ei sikana lehmiä. Täällä on 3 lehmää. No, piäksenne. No todellakin, kun on 2 hittiä aeromiekalla. Jossain Sulla semmoista. on Iron miekka vai? Joo, Vepe antaa. Jäähä. Ai. Joo, ihan nyrkillä kuule hakkasin. Joo, ihan nyrkillä piäkset. Hakkasin taas seinää vähän, niin löytyi Ironia ihan random. Puss! Tyypillä on hirveet! Joku häkit siellä, ihan varma. Tosin tässä ei toimi X-raytällä servuilla. Fine. Joo, selitä. Nyt se yrittää peitellä. Nyt se yrittää peitellä. Ihan selkeet. Ai. Oi! Aha. Tässä Yri. oli kuoppa. Viimeksi tää meidän taktiikka ei onnistunut, että mulla oli tää Applemankit ja Eikö se teillä oli... just onnistu? Eikö se just ollut viime kerta, kun me rekstattiin? Joo, mutta se ei ollut onnistunut tavallaan, koska me ei saatu heti meille kaikille fulle pitäisi mä en saanut. Niin, mutta me voitettiin se, niin ei sillä ole mitään merkitystä, mitä me alussa saadaan. Mulla on 8 soppaa. Mä en löydä timanttia. Iiro on skännännyt täällä kaikki. Mä en löydä mitään. Ei mulla ole kauheasti, mulla on 7 vaan. Ai. No, Pöpen netti feilasi äsken. Se olisi ollut himo hyvä peli muuten, mutta kun se netti vähän feilasi. ei Iiro! Ei, tää ei edes oo Iiro. Täällä on 2 joulupukkia. Mulla on jouluskin. Mulla ei jouluskine. Mun pitäis hommata joku hieno Mulla oli ennen jouluskini, mutta mä vaihoin. Niin se oli, mistä asti se nyt olikaan? Marraskuun puolessa välistä. Ja vaihdoit sen viime kuussa. Vai edelliskuussa? Ei kun jossain siinä. Viime kuu oli marraskuu. Niin oli. Mut viime marraskuusta. Ja vuosi. Jaa. No niin, jes, löysin Se timanttia. timantti, joutuis mä oikeesti... Ai jaa. Mä löysin nyt kultaa, kun mä skännasin timanttia. No niin, nyt löytyy timanttia. Niko ruokaa. Joo, ihan just. No missä sä oot? Mä en löytänyt yhtään timantteja. Haluatko sä tätä vielä lisää? Eikö sulla kädessä? No mulla on 10 No vaan. kun tää yksi haluu viedä ne. Mä sain ne. Ark. No nyt Haluatko pitää sä lisää? armoreita. Hei, Vähän. jos ette oo huomannut, niin tässä on niinku 50 sekkaa aikaa sitten. Mä heitän tällä yhdellä Joo, mä oon netillä. vaan, mä teen reitin. Hyppiä tänne kattoon, saaks siitä kikit? Mitä? No, Vepe sai kikit, kun se teki se hevoskiti. Mä sain bännit, 4 tunnin bännit, kun mä käytin sen hevoskitin glitchi. Glitchi Hoges. Mikä glitsi siinä? Se on se, että sä Sinä pääset et- niinku eteenpäin. Come on, mä tarvin oikeesti yhden ironi. Hei, mulla ei mitään kamaa. Ai niin joo. Ja tiedättekö te, missä mun mainin kuoppaa? Ei. En mä tiedä, mutta Iiro, onko onks sulla mulle ironi? Niin. Ei. Kiva. Mä en skannaa Mulle- Ironia. Tuossa nykyään yksi ansa. Mä peitin sen. Mulla ei sitten mitään kamaa, että GG. Meidän pitää sitten ryssiä keskelle. Meidän pitää Vepe, Vepe sä meet. NC menis. Ei kun toi tekee. Okei. NC me äkkiä hakeen sieltä ja...
No kun toi yksi tekee reittiä, Kuka tekee? No joku tollanen. Kuka se on ikinä onkaan? Mun sit pitää jäädä, että mulla ei ole mitään kamaa. Ei! Mitä mä teen Ei. timantista? No, monta sulla on? Teet mulle mieka. Joo, tehdään NClle miekka. NCL, se oli Vepe, joka sanoi. Niin, mutta NClle. NCllekin. Onks jollain jo miekka? Mulla on Iron miekka. Mulla on Timun miekka. Hei, mä voin tehdä jollekin Timun miekka, jos Ei, tulkaa keskelle pääsee. Hyvä. Joo, Yes. onks sulla miekkaa? Ei! Vepe? Ja onks sulla Jami miekka? On, mulla on I'm Timun. okay. Mulla on sullekin Timun miekka, jos vaan. No mua en. Tuu äkkiä, mä en pärjää täällä yksin. Joo. Tänne nyt joku tulee, niin so rip NC. Mitä mä teen 8 timantilla? Jes, täällä ei ketä. Chestplatein vai? En tiedä. Oikeesti? Mitä? Ei NC, mä tarvin ruokaa. Okei, tuu hakemaan spawnilla. Tai siis keskellä. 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 Niko, mä löysin sulle kamaa. random paikasta, niin löysin timantin. Niko, ota tosta. No, kaikki muut mitä mä tarvin. Oh. Tossa on toi. Tee vaan. Mulla on NClle Timun miekka, jos ei Joo, voin ottaa ihan Ei tänne vaan. tulee... Ollaanko me punaiset? Ollaan. Joo, ai jaa, se oli... Ei, NC. Mitä? Haluatko sä ruokaa vai mitä sä haluat? Joku jaa, kuka toi on joku. Haluatko sä ruokaa vai mitä sä haluat? Kuka haluu soppaa? No toi on. Oh, joo, ei kun mä sais. Hyvä. Omenoita. 100. Kuka haluu? Keskelle vaikka niinku. Haluuks joku soppaa? Mulla on jo. Mä haluun soppaa, mä oon tulossa. No, mä pistän tähän chestiin. Mulla on meinaa puuttuu 3 HP. Okei, Otan täältä parit sipaletta. Se on 3 vielä tuolla chestissä. Mulla on ihan tarpeeksi tätä soppaa. Vittu! Mitä? Aha. Tai en mä tiedä, oliko se toi oma, joka mut tappoi. Ei kun sut tappaa joku keltainen. Mutta Alhaalta tulee hei sinisiä. Ei Iiro, tuu tänne, ei kun Iiro, kun Vepe tuu tänne keskelle. Tänne tuli sinisiä. Missä on? Missä? Meidän saarella on 2 Mä tapoin sen jo. keltaista. Okay. Hei, mennäänkö? Jami hyökätä, hei tuut Iiro, no niin Vepe tässä. Iiro ja ei kun, Jami ja Vepe. En mä tiedä. Jos sä jäät spektaa. Kai mä sit jää. Ei venakkaa, mulla Hei tulkaa. otettiin ovikelloa. No, tuu sitten myöhemmin. Me hyökätään sinisille. Ei me mennään omalle saarelle siellä keltaiset. Ei kun kato tuolla on, hei 2 sinistä enää. Eikö se ole verkkiä hyökätä niille? Ehkä sitten. Noniin. Tuu sinisille. Siellä on 2 Ei, tuolla on tyyppi. Se on sininen sille kama. Mihin te menitte? Ui. Me ollaan sinisten saarella. Ei, no... Oho. Ai! Tuo auttaa Jami. Oi, se toi sattui ikävästi. Auta! Mä tuun sinisille. Sinisiä Mä saarille. pelastin näin sen tätä. Jep. Kiitti. Kyllä mä suomaisin varmaan kuolla. Ois mulla Itse toi- tullut tossa hotbarinen soppaa. Toi on ärsyttävä toi Pagit. Jami, onks lähette... On tuollakin päällä. Missä teet? Joo, silloin. Mä otan ton Timun miekka, mä en halua, että kukaan muu Missä saa täällä te muut ootte? Mä oon täällä... sen. Ollaan sinisillä. Niin mäkin oon. Me ollaan täällä isossa kuopassa. Oo, Niin, joo, mä näen. meidät heitettiin tänne alas. Ei me Joo. heitetty, me tultiin tänne. No, mun oli vähän pakko. No, mitä mä tän? No en mä tiedä. Otit vaan turhaa faldemakea siitä. Nyt mä heitän noin pois ja ruuat tilalle. Lähetäänkö me teräkkäiden Tulee porukkaan? blokkea hotbars. Missä? Onko se siellä? Ei mullakaan, mulla on soppa. Mulla on soppaa ja pihviä kaikkea. No niin, suora tonne oikealle, tänne. Lähetään. Ui. Tonne saarelle. Muistakaa, että älkää pomppiko lumpeitten päälle. Täällä Kun yhden mä- on Timumiakka ja Iron Chestplate ja Iron Hole nahka. Joo, täällä on tää yksi Vepe, se sininen. lakaa sua taaksepäin, jos sä hypit Niin mä tiedän. Maan alla on yksi. Se ei oo vörty. Täällä jaksaa. Ei helvetti. Mä tyyliin melkein kuolin tuohon TNT:seen, kun mä kävin vähän No täällä maan alla uimassa. on yksi. Mä käyn kattoo mitä kamaa sillä on. Mitenköhän mä pääsen sinne saarelle? Täällä Tee maan alla blokkeja. on tyyppi, jolle ei... No ei pysty, kun tässä on... Ootteko te alun nähnyt päin. sen Masterin videon? Mikä? Oota NC, mä tuun hakeen Se, sut. Okei. missä se vastustaja teki kuopan ja... Joo. Niin täällä on 2 äijää tekee... No kun et sä Älä pysty jaksa. pistää tähän. Mä teen täältä. Okei. Okei. Nää 2 vikaa vihreitä on täällä alhaalla. Onks ne semmosessa kuopassa? Semmoisessa Ei oo, pränkkikuopassa? mutta siinä on vieressä semmonen. Onks ne tehnyt semmoisen pränkkikuopan? On. Okei. Kun
Tää on aika varma voitto periaatteessa. Me ei vaan haluta tippua sinne kuoppaan. Se on ainakin tänne. Se on niinku vielä... Täällä yhdessä nurkassa. Se on vielä 10 blokkia, 3 blokkia tästä alaspäin, 2 blokkia tästä alaspäin. Niin, mutta... Ei kun jää niin 30 Menkää samalle tasolle, missä ne on. Stop. Menkää sinne, missä olitte äsken. Okei. Kuka ottaa pikihot pääri? Sitten siitä hakkaatte sinne päin, mistä... Me sinne ihan no joo. Koska sitten te pääsette niiden Rakkaa. selkään. No joo. Sieltä te pääsette selkään. Ne kattoo... Ai vitsi, tosta ottaa damakea, varokaa. Älkää menkö siihen. Ei kai. Oota, hyvä. Nyt on vähän niinku huono Menkää homma. sinne, vaikka. Noniin. Ei, tää on vähän huono paikka. Mennään sinne, missä toi pienenti toi... Se on täällä jossain. 2 blokkia. Mitä sä just hyppäsit ihan surra? Nurkassa. Se on täällä jossain. Alaspäin. Kaivakaa alaspäin. Okei. No jossain... Okei. Ei. Nyt on huono. NC. Joo. Noniin, nyt mä sain. Mitä te teette? Kaivetaan alaspäin. Varokaa. Varo, sieltä voi tulee toi just. Siitä eteenpäin. Älä nyt ylös mee! Mitä? Ja eteenpäin. Okei. Okay. Noin Äiti, alaspäin. Sä olit äsken sillä saa tasolla, mutta sä menet jostain sitä ylöspäin. Tässä on 6 blokkia, pitäisi vielä mennä alaspäin. Mä sanoin jo. Menkää nyt pari... Se on tallilla ratsastamassa. Se pitäisi mennä vielä 6 blokkia alaspäin, ettei sen puolella. Joo, me mennään. Mä en Vieläkin löydy. 6 blokkia. Vielä 6 blokkia. 3. Täytyy varoa, ettei siinä oo sitä 2. jännää sillai pomppaus. Siitä vielä 2 blokkia. Nyt älkää hyökätkö. Tai tulkaa nyt vaan sillä rauhassa. Jos niin me- saatas Ja Varokaa tota. Ja misistä? Toi hiekka juttu. No ei varmaan kannata pistää älkää blokkia sitten siihen. lyysikö, mä annan teille neuvoja. Ei, se on täällä päin. Mitä Missä ne on? hakkaatte? Meillä on kompassitkin keksitty. Ai, mulla kyllä on. Joo, se on siellä päin. Joo, me 16 hakatkaa vaan blokkia. eteenpäin. No, Hakatkaa mulla vaan on eteenpäin. Timu, ei kun Älkää aerobikki. shiftako, mä haluan nähdä mistä teidän nimet on. Mä ja Vepe noustiin samaan aikaan ylös. Joo, sitten Mä- vaan sinne päin. Joo, tässä on jotain reittejä. Se pitäisi olla vielä vähän oikealle. Se on tää Me taso. mennään vaan ylöspäin. Älkää menkö ylös. Täytyy mennä tänne päin Hakkaatte vielä. vaan nyt eteenpäin. Tai tänne sinne päin, mihin kompassi näyttää. Niin. Tänne näin. Älkää shiftako, mä haluan teitä. Nekin näkee sit Näettekö meidän. te cobblestoneen? Näettekö te cobblestoneen? Ei. Ei vielä. Oikealle. Joo, mä kaarru. No tästä suora. Ei kun 1 blokki. Noin. Siitä hakkaatte. Ei näyttää. Siitä menette läpi. Mä menen vähän yksi. Joo. Toi yksi Tässä tää pomppii kuoppa, tuo. tässä tää kuoppa. Joo. Odottaa siellä uunien takana. Uunien takana. Missä se on? Ketä näistä pitäisi hakata? Noniin. Viikon No, miksi mä sois sitten laivassa. Okei. Tää oli aika rekt. Älä. Sitten ylös Tästä vaan. KP-info. Mitä VP luuttaa se? En mä tiedä. Hei, mihin me mennään nyt? Tänne Joo, ylös. tänne keltaiselle. Täällä on Iron kypärä ja ei välttämättä edes asetetaan täällä omalla laivalla rakentaa ylös. Toi on toi, kuka tappoi. Toi, kuka nyt kuolikaan. Iir. Täällä on ylös. No, se on se teidän testa. Ark. Mikä saari? Se on tää. Joo. Ei, mä tulin vasta ylös täältä. Sattuu ihan liikaa. Tuolta mistä toi teidän toi Papu 9 tulee. Mitä hemmetti, täällä on joku semmonenkin onne vielä. Pois, Niko. Alappas rakentaa. Sä et uskalla. En uskallakaan, kun mä tipuin just kuoppaan. Ei kun kuoppaan. Hitto veteen. Jami vaan parkkouraa täällä. Kansai. No niin, En mä kyllä jaksa. Joo, mun pitää mennä kivetä tänne ylös. No joo, mulla on ollut 3 HP. Vois voinut kyllä Eikä me huomata. tästä nyt päästään sitten. taidella. Ui. Koittakaa laittaa tonne Hyvä, Jami. blokkia, jos pystytte. Ei ylety. No, mennään spawnin kautta. Lumpeen reunaan. Nyt toi tekee tuolla. Ei siihen voi, kun tää näyttää, ettei Blumbeet ei jos mukamas blokkeja. Ette te pääse siitä läpi. Ei me päästä tästä. Ei niin. Ette saa sen kyllä. Tai sitten Ei te saa. uitte. Jos Eli sit venä. Tai sitten, niin. Mä Noin. hyppään tästä Me veteen. päästään. Me päästään tästä. Joo, mitä? Me päästään. Mä tein. Hacker.
Joo. Hirveä häkkärä. Se on tuo niitten laivalla. Joo, Se on joo. vähän niinku linnoittautunut, mutta... Se heittää varo silloin sit se TNTkin. Voi Jonne. En kuin yhtään nobompi viittinyt olla. Heittää tyny! Se on vedessä, niin ei se... Joo, mut... Oho, teki Ei, se sit. Heittää toisen! Ui hitsi. Heti joo, toisen. ei me päästä tänne No mitenkään. nyt menkää. Päästään. Se... Mene. Sille mahtuu vaan 2 tynyä kerralla. Niin ja se Se on koittaa 10 lyödä. Vepe vaan blokkaa. Voi. Se oli mä, jonka se blokkasi. Hei, kuka haluu lopettaa? Mä en ainakaan. Mä... Joo, eli mitä mä lopetan? Ei, niin. Se oli Taukki Gaming ja pelattiin Princessia ja... Oikeesti? Joo, se oli ihan oikeesti. Mutta nähdään seuraavien välissä, se on moro. Moro!